Tervehdys kaikki Jokerifanit. Huomenna hieno päivä Turussa. Mä kuulin, että teet on paljon tulossa sinne. Hieno homma. Mä oon ollut muutamassa pelissä siellä pelaamassa. Aina hienoa nähdä noin paljon jokeripaneja siellä kannustamassa meitä. Se on aina ollut hieno peli pelata. Ja tänään meillä on jäätreeni. Valmistauduttiin huomiseen peliin. Huomenna vielä aamuja ja sitten lähdetään kohti Turkuun. Ja tehdään siitä yhdessä hieno peli. Thanks fans for making your way out here to see us. Cheer loud and thanks for your support throughout the entire year. Hello all Joker fans, looking forward to see you in Turku tomorrow. My first year playing here 2 years ago, you were there as well with over 1,000 fans and I enjoyed it a lot and let's have a win tomorrow. Go Joker it. Morjesta kaikki fanit, huomenna iso peli ja teitä tulisi paljon katsomaan ja pitäkää kovaa meteliä, toivottavasti voilta. Kuuluu, että teitä lähtee paljon Turkuun kannustaa meitä, hieno homma. Taistellaan pisteet Turusta ja pääasiat, pidetään hauskaa. Terve fanit, taas mahtava kuulla, että olette tulossa Turkuun erittäin suuri lukuisesti. Ja mun mielestä tämä on yksi niitä juttuja, mikä tekee Jokerifanista erittäin uniikkeja ja spesiaaleja. Ja tämmöiset tapahtumat merkkaa meille todella paljon ja me arvostetaan sitä. Ja se kyllä näkyy ja kuuluu, että siitä voitte olla varma. Meille sinne jäälle ja aitioon ja koppiin asti me aina huomataan teidän läsnäolo siellä. Ja siitä me saadaan erittäin paljon virtaa. Ja niin kuin sanoin ja haluan vielä painottaa, että me arvostetaan erittäin paljon näitä hommia. Ja pitäkää lippu korkealla, pitäkää hauskaa. Otetaan halli haltuun ja voitto himaa ja sitten pienenä muistutuksena niin ei heitellä kolmioleipiä, ettei tuu sanomista.